Jahas, se on moro taas. Ja tänään tosiaan koitetaan ottaa tästä Scanian etupuskuria irti ja ajateltiin, että aloiteltiin tuolla pikkurälläkällä ensin ja siinä mä koitan tosiaan kohtaa, tuohon on tullut joku pusu joskus, joku pieni pikku törmäys, niin on hiukan mennyt kaarelle toi rauta tosta, niin koitetaan sitä nyt saada siitä ensin irti, kun siitä ei lähtenyt ainakaan pulttipyssyllä irti noin millään tavalla, että katsotaan, ne on niin ryytyneet ruosteet, että jos tollasten lähtisi, mutta toi pieni rälläkkäkin oli vähän siinä ja siinä, että no mä nyt sillä ensin koitan ja katsotaan sitten mitä tulee tuossa jatkossa. Ja mä koitin ensin saada vähän pienemmäksi palaseksi noita pultteja, että se olisi helpompi niin kuin sitten hakata jollakin irti tai näin, mutta no joo, tämä nyt ensin vaikutti ihan okolta ja sillä mä koitan vähän noita just saada edes pienemmäksi, mutta ei se sitten oikein kuitenkaan. Koitettiin sitten tuossa rälläköinnin jälkeen niin vähän, että jos olisi kuitenkin lähtenyt sillä pulttipyssyllä, mutta ei se oikein lähtenyt silläkään, että no ihan itse voi kukakin katsella seuraavasta pätkästä, että miten lähtee pulttipyssyllä, mutta ei se juu kovin kaksinen ainakaan ollut tähän hommaan. Ei auki. No niin kuin pakko rälläköidä pois. On sitä nyt 2 jo saatu. Suurin piirtein. Vielä olisi nää tän läpän alla täällä ja pitää varmaan tää läppä ottaa helvettiin tästä ensin. En tiedä, taitaa lähteä melkein repimälläkin. Melkein. Tadaa! Täältä se lähtee pikkuhiljaa. Sellainen. Mikä täällä on? Vähän on. Tästä maalta saaksin tosta. Ei meinaa saada. Ei. Melkein on poikki. On vähän tähän ihan turhaa. Meidän on pakko leikata. Saako nää tästä? Kokeillaan siitä. Pönkö niin vinossa. Tässä vaiheessa sentään olin tajunnut hakea ton isomman rälläkän tähän, että lähtisi hiukan paremmin noi pultit irti. Että kyllähän toi nyt aika paljon rajumpi vehje on toi iso, että kyllä tuolla niinku oikeasti jo alkoi lähteä ja toi oli paljon parempi käsitelläkin, kun ei tarvinnut ihan niin paljon käyttää voimaa siihen itse tekemiseen, että toi oli jotenkin kyllä hyvä kokemus tuolla kokeilla leikata noita pultteja. No sitten sillä mä sainkin ne aika hyvin, että siinä hiukan oli tuommoista niinku hakemista kyllä ensin, että mistä suunnasta sitä oikein viittii lähteä sitten yleensä leikkaamaan ja näin edespäin, mutta kyllä se sitten loppuviimeksi ihan hyvä tuli, että mä sain aika hyvin ne pieniin palasiin ja sitten saatiin ne hakattua irti, että pienissä osissa kerrallaan, mutta hyvä siitä sitten loppuviimeksi kuitenkin tuli.
Siihen jäi vähän sitä laikkaa. En tiedä. Mitä sitä sitten tekisi? Juu, ei muuta kuin jatkoin sit vaan jokaisen rälläköintiä erikseen tuossa pieniin osiin, tommosen pienen ristin tein kaikkiin. Ja kyllä ne siitä sitten pikkuhiljaa alkoi vähän antautuun, että ei tarvinnut niin kauheasti käyttää siihen efforttia, että sai ne irti, mutta joo, tää oli paljon parempi kyllä tää iso rälläkkä tähän, että saa ne pikkuhiljaa edes lähteen pois. Tehdään nopeasti. No niin, sitten me saatiinkin se puskuri siitä irti. Ja vähän tuommoista ajanpatinaa siellä on, mutta tosiaan kun 30 vuotta vanhasta vehkeestä puhutaan, niin kyllä tämä ihan normaalia on. Mutta kuitenkin tuo itse palkki niin yllättävän vahvassa raudassa vielä, että vähän siinä nyt on hitsaamista, mutta ei mikään ihan mahdoton juttu ole, että ihan ok kuitenkin kunnossa ja kaikki nämä tuolla takana olevat putket ja kaikki on onneksi ihan ehjiä, että ei mitään sellaista suurempaa tässä niin kuin on laittamista, että tekniikka on itsessään suurin piirtein kunnossa. Ja noi oli ainoat noi töötinjohdot tuolla, mitkä täytyi sitten ottaa ennen puskurin irrottamista irti, että aika kelvästi sitten kuitenkin lähti, että ei siinä kauhea homma kuitenkaan ollut. Joo, ja nyt tosiaan sitten mä puhaltelin noin suurimmat roskat tuosta paineilmalla pois, niin saatiin vähän siistimmäksi sitä ennen kuin ruvetaan neula hakkaamaan, niin se oli ihan hyvä idea tuohon väliin.
No niin, sitten me vielä neulahakkurilla viimeisteltiin toi pinta, että se että tulee oikeasti niin kuin siisti ja hyvän näköinen, niin on mukavampi laittaa siihen uutta rautaa sitten kiinni. No niin, nyt se olisi sitten valmiina se palkki siinä hitsausta vailla, uutta rautaa vailla. Niin jos haluat tämmöistä kontenttia katsoa lisää, niin pistäpä kanava tilaukseen. Kiitti ja hei!